No niin, ja tervetuloa taas tänne Tekniikin hillittömän siistiin maailmaan. Joo. Meillä alkaa täältä uraanit pikkuhiljaa loppumaan tuolta noin. Esa, että meidän pitäisi se toinen vekotin tehdä tänne näin. Mutta kun ei jaksa. Onko muuten tullut? Ei oo hirveesti uumetteri tullut vielä. Sähköä kyllä on tullut ihan tarpeeksi. Tuollakin on jonkun verran. Jeha! Yeah. Joo. Hitsin pitsi pitäis semmonen lataus stationi tähän. Ai niin! Joo. Katsotaan se yksi jutu. Trans, tosta noin tabli. Okei. Filosoferin stone tarvitaan. Toinen sellainen. Vissinkin. Eli se meni tota noin, ja sit meni tätä näin, ja yksi timantti. Noin. Da. Diamond. Some glowstone. Ja siinä on toi. Sit tarvitaan obsidian ja stone. Mistähän mä neit löydän? Tuolta tollasta noin. Onko täällä stone? Onko minulla stone? Joku kopelistone? Ai niin, mun laaserikin meni. Voi jessus. No ei se niin justiinsa oo. Noin. Ai niin joo! Mä voin näyttää kot juttuja. Juttuja voin näyttää vähän tossa. Duunasin judansei. Mitä mä olin heti hakemassa? Kiveä. Missä on minun kivet? No tää on ainakin cobblestone. Olisiko mulla täällä jopa? Ei oo! Siellä on vaan cobblestone. Täälläkin on vaan brikkejä. No voi mummo. Oi niin joo! Tossa vähän hakkasi. Täällä Morningstaria pistin vähän menemään. Mä pikkasen. Vähän testailin. Joo. Mikäs laitos mulla täällä on? Onko tämä... Oha, se furna se. Joo, otetaan tuolta meidän säkistä tuommoista vähän kiveä. Monta me tarvittiin niinku 4. Mitä hittoa? Tossa. Olikohan se 4? Oli vissiin, toivottavasti. 4 kappaletta. Joo, tosta vähän overclockereita heitän ne tänne näin. Tosiaan pitäis tää paja pistää tässä käyntiin taas. Nähän tuli sieltä noppa. Täällä on nää vanhat laitteet, mitkä oli tuolla noin. Mitä ihmeellistä. Tääkin taas tuntuis toimivan jotenkin. Siinä on taas vähän tullut timanttia. Jes. Nohoeho. Tolle. Tällä kuulemma pitäisi saada. No niin, se ei edes mennyt sinne. No nyt mulla on 2 noita ihan, että pistetään toinen vaikka tonne. Noin. Niin, tällä pitäisi saada kuulemma paremmin ladattua toi Glane Star. Voitais tehdä pistää vaikka tohon nurkkaan. Minkäs päälle pistettäis? Otetaan tosta vaikka... Skubapadubapauda. Joo, mä keksin. Ottaa yksi tommonen noin ja... Onko mulla täällä tortsei? Ei oo. Onko tossa keppejä tähän yksi tortsi? Very cool. Noin. Sit Uppista keikkaa. Noin. Heitetään... Ai hitto, pystyykö ton päälle pistää tota? No kohta nähdään. Mitä hitto, mulla oli tossa tortseja ihan hirveesti. Ai jees. Eikö, mitä mä teen? Ei hitto. Ei noin. Ei näin. Ei todellakaan näin.
Hirveä tää sekoilu. Joo, siis näinhän tää pidetään. Me tarvitaan sahaa. Pystykää noit sahalle. Sinähän kohta. Mulla oli tää saha jossain tuolla. Sitten mä tarviin tommosia prikkejä. Tosta yhä. Duunataas niitä vähän. Älkää minkä sinne. Älkää minkä sinne. No meni sinne. Joo, tota. Mulla oli jossain tommonen. Tänne pitäisi olla kans toi. Joo, nyt tulee kyllä hyvin. Ihan jees. Tota, tonne noin. Joo, hyvä. Me tarvitaan niitä vissiin kolme. No niitä tulee nyt aika paljon. Olisiko ne noita kovereja? Joo. Katsotaan, voi miko tämä näin. Joo, toi tota. Peitetään tohon noin taas. Katsotaan tolleen noin. Pistetään toi redstone tortsi tuohon. Että, no voi Jeesus. No siihen nyt ei pysty pistää, kun sen toi. Mikähän ääni se oli? Ai siellä on tommonen hirveä örkki tot. Terve. No voi mummon kuusi. Nää taas kusee nää valot tässä. Ehkä se elämää. No, että. No mitä mä nyt teen? No, se, ei helvetti joo. Ehkä pitää vetää vähän kahvia. Mä oon ihan jumissa. Joo, kyllä. Unohtakaa toi äsken. Minä mä tarvin sen tollasin, joo, melkein. Siis näinhän mun piti tehdä. Niinku hihi. Joo, meni se siihen. Cool. Ja tässä pitäis kuulemme jotenkin saada ladattua tota hässäkkää. Mitenköhän tää mies? Hui. Pistää tonne. Hui. Meneekö ton keskelle? Nope. Mitäs toi tapahtuu? Aja. Okei. Mitenkä tää toimii? Pistetään tonne. Anna mulle vähän tommosta häppää tohon. Mitä? Mitä siitä luki? Okei, fuel. Kimsan fuel. Mitäs tohon pitää? Varmaan pitää jostain netissä kattoa. Tsäkäli joskus. Tonne ei pysty pistää. Mut tää varastoo toi EMC tonne noin. No hetkinen. Niin se näyttää tonne EMC:n arvon, jos mä pistän tohon noin kaikki noin. Se ei laske nyt yhteen. Se pistää näin. No. Sitten jos mä pistän tänne Claystar, niin ei tapahdu mitään. Joo joo, joo joo. Tää on niinku tämmönen. Mitäs tänne pistää juttu? Ei pysty pistää. Joo. Tohon pistää tommosen, niin se on. Joo, oppi sen, niin just. Pystyks tän pistää? Joo. Entäs näitä? Ei pysty. Pistää tollanen. Cool beans. Okei. Mitähän tässä lukee? Jotain. Joo joo. Okei. En mä tiedä. Se on ihan jees. Noi. No, anta se olla. Sinä oot siellä. Viedään se tota jonnekin. Paljas tuolla. No siellä on jonkun verran. Paljas täällä. No siellä ei ole paljon. Hehe. Joo, heitän tonne. Yes, elikkä meillä on nyt siinä tommonen table, mitä me voisi käyttää vielä. Pitää katsoa tossa jaksojen välissä. Nyt ei jaksa rupea ihmettele. Sitten tota. Meidän pitäis varmaan vetää ihan parempaa armoria. Hitsikö me kyllä tarvitaan tota. Nää on kohta loppu. Niin tarvitaan vähän enemmän tota jutski. Tässä toinen tämmönen näin. Se melkein voisi tossa tehdä tota jossain vaiheessa. Niin me tarvitaan niin hemmetisti tota sähköä.
Noille laitteille kyllä melkein riittäisi, jos mä tekisin jonkun tuollaisen tuonne yläkertaan katolle, niin tekisin noita aurinkopaneeleita jonkun verran. Niitä advanced tai vastaavaa, mikä maksaa ihan helvetin paljon. Paljon se maksaa? Joku avasi ove. Kukahan siellä availi? Kuka siellä availee ovia? No en tiedä. Joo, mitäs mä olin kattomassa? Advanced Solar Power Panel. Eiku, mikähän se oli? Mistä solar? Juu. High voltage solar array. Joo, tämmösiä kun tekis, niin... Osaka jees. Nää kyllä maksaa niin hitosti. Tarvitaan tavallisia solarpaneeleita ja siihen tarvitaan generaattoreita, electronic circuitteja, galdustia ja glassia. Glassi on ihan easy peasy. Generaattorit, no niistä tarvitaan nyt noita repattereita. Sirkuitit. Luulen, että noin sirkuitit on kaikista ikävimpiä tehdä. Hitto, vois tehdä kyllä semmosen samanlaisen automaattisen sirkuitmakerin niinku tossa tekkitis. Se on aika kova. Näitä kyllä pitäisi tehdä lisää, jos semmoisen tekee. Ja sit pitäisi tehdä semmonen kukkanen jutska, mikä mulla on kans siellä tekkitserverillä, millä tehdään tota Red Matteria. Ja täällä on tapahtunut tämmönen, mä teen tätä. Katon tohon valmiiksi ja... Hitto, mä näytän teille tuot pihalta. Pihalta päin. Ei täältä pääse pihalle. Joo. Vähän tein ton seinän valmiiksi nää sivujutskat tosta noja. Katolla, mutta ei mitään. Täällä on vähän tortseja tämmöstä. Sitten on kattoikkunat. Ja siellä on vähän tilaa. Mikä on tuolla? Siellä on haamu! Tää on kuin Ghostbusters se yksi. Joo. Hitsi. Mikäs tuolla? Tuommoinen. Pane taas F7, niin menee matmossi pois. Ei häiritse meidän elämää. Mistähän sitä nyt aloittais? Niin paljon kaikkea tehtävää, että... Mitä järkeä? Noin. No jos katsotaan ensinnäkin, onko meillä mitä täällä näin. Täällä ei oo mitään. Joku oliks siellä Otan toi pois, kun se ei kuulu sinne. Ja noin. Joo. Sitten täällä on ihan hyvin kaikkea. Onks meillä täällä? Jes, täällä on kuulantselle ja noit battereet erittäin hyvät. Generaattorit otetaan pois ja rubberit ja noin. No kuulantselit nyt saa olla tossa noin. Olis nää molemmat batterit? Jes, oli. Voitais tehdä noita generaattoreita. Joku 1000 kappaletta. Mitäs ne tehtiin? Okei, mäsin blokkeja. Jep. Elikkä tarvitaan... Ei täältä. Tuolta noin. Rautaa. Missäs olisi vielä? Tossa on rautaa. Täällä ei ole rautaa. Mitäs täällä on? Täällä on empty cellei. Water cellei. Onks tää mitään järkevää? Täällä ei oo mitään. On se ai niin. Joku hullu sormus pitäisi tehdä. Joku arkane tai joku vastaava. Tosta tommosta noin. Jee. Yeah. Ai niin hitto tarvitaan sitä. Joo, varmaan pitää pistää masaraattorit täysille kot. Voitais itse asiassa pistää pari masaraattoria tonne noin. Pörisee. Sitä goldustia. Noin. Missäs mun masaraattorit on tossa? Noin.
pistetään tuohon tota noin, vaikka tohon noin ja tohon noin. Otetaan tuolta muutama overclockeri. Mihinkä mä pistin ne? Onko ne on täällä vissiin? Loput joo. Niitä on 8. Täällä on 2 goldusti. Kumiikin tarvitaan. Kaikkea tarvitaan. Voitais pistää yksi furnase tonne noin. Lisää. Eiku mulla ei oo niitä enempää. Eiku extractori. Niin olikin. Tohon noin. Ne on nyt siinä väliaikaisesti. Pitää tehdä noita putkihässäköitä sitten. Joskus. Sitten tonne masarattori noin. Mulla taisi olla täällä tota koali jossain. Ei se oo. Mitä hittoa? Oliko ne täällä? Jossain mulla oli hirveä kasa. Joo, täällä. Mistä nyt 2? Mikäs sormus toi oli? Void? Ei kun se oli Zero Ring. Otas noin timantitkin pois tota. Mites ne on? Empty sellee. Uraani on tossa. Voitais tää vähän lisää uraani. Uraaniselleen tossa kanssa nopeasti kotoa. Pistetään nääkö tonne noin ja käydään hakemaan resiniä ja pistetään nekin sinne. Oho. Kuka täällä oikeesti availee ovi koko ajan? Onko se toi? Joku hita, ihan hitto tuolla. Se on rotta. Just. Rotta sekoilee siellä. Joo, ne tulee ihan hyvää vauhtia. Tonne pistetään resiniä. Tänne pistetään. Aa, mitä mun pitäisi tehdä tänne? Ai niin. Rautaa. Heitetäs tota genet tonne noin. Sitten käydään hakemassa, ei noin. Käydään hakemaan noin tota... Just ne. Resinit jostain. Kuinka mulla täällä yhtään resiniä? Ei. Mitäs täällä on näitä? Ui vitsi, täälläkin pattereita. Onko tää tota... Ui vitsi, tuo on generaattorit, vähän hullu. Otas noin raudatkin pois tuota noin. Aha, täällä on vähän ironia blokkeja. No niistä saadaan sit rautaa, jos tarvii. Joo, nyt käydään katsoa, onks mun sitä resiniä täällä. Täällä näin. Jossain. Hitto, en mikä tiedä onko mulla. On mulla täällä. Täytyy monista. Otas noin uraanit tuolla kanssa. Noin. Okra. Sitten tota vähän monistellaan meidän resiniä. Heitäs noi konekin tosta noin. Sinne niin. Piu. Kiitos. Sitten heitetään noin tonne. Heitetään resinit extractoriin. Noin. Sitten käydään kattoon, kuinka hyvin menee sähköä tuota. Ai hitto, niin noin loppu. Miks toi on auki? Onhan siellä vielä sähköä, vaikka mulla oli aika... Vaikka mass fabricatorit vetää ihan täysin tosta sähköä. Oh. Näetkö, pitäis tää lisää? Varmaan joku 4. 4 kappaletta pitäisi tähän lisää noita. Niin. Ja sit pitäisi tosiaan tehdä se scrappihässäkkä. Vieläkö täällä on urnaani? Ei. Cool. No pistetään se pois päältä. Siellä on jonkun verran jäätä. Juu. Tehäs noista iridium-orea. Hei, otetaanko tuota? Mulla oli sitä. Oh. Laika zouja. Sitten tota vähän lisää vielä. Noin. Heitään toi. Otetaan sit tonne noin. Otetaan tuota tommonen. Mites noita pleittejä tehtiin? Ai niin näin. Diamond Gem oli täällä jossain. Tossahan vieressä näkään. Sitten tarvittiin noita. Mitäs muut siihen tarvittiin? No, ei mitään. On reitä.
Like Zoe ja tohon noin noin. Mistä vielä toinen? Ja sit täältä vähän. No, nyt niitä on kaksi lisää. Ei tarvita enää kuin joku 1000. Ei tarvita. Varmaan joku 4 lisää vielä. Eikö hetkinen? 4 tai 6, en ole ihan varma. I'm not sure. Joo, siellä on jonkun verran timanttia. Noi. Onko nää jo tullu? Ei oo. Nää on valmiina. Totta noin. Eikö mulla enempää furnase jo? Kyllä mun mielestä pitäis olla yksi. Jossain. Mulla mun mielestä 2 niitä oli tuota pajalla. No ihan sama. Aivan sama. Kuis paljon mulla on täällä? Ihan jees. Ihan jees. Joo, tehdään vielä ne tota... Pistetään kamaa tekee jonkin helvetti. Ei, kokeillaan tämmöstä juttu. Ei se osaa. Ei osaa. No ei haittaa. On se osaa. Osaatko? Osas. Joo, pistetään. Noin. Oho. No, sinä tuut takaisin. Noin, tonne noin. Noikin sinne vielä. Mitä nyt toikin tonne? Pistetään sinne vähän timanttiinkin. Heitän tää lumipallo tonne pois. Tuonne noin. Ja sit tota... Pistetään vaikka tänne jotain. Noin. Sit käydään hakemaan vähän... Ai niin, nekin pitää kompressoida. Nämä näin. Kuis monta mä tarviin niitä kuin 1000 miljoonaa? Hehehe. Otetaan taas tuot eka... Noin depleted pois. Joo, ette muuten räjähdä. No ihan hyvä. No ei se varmaan ihan heti räjähdä, kun siellä on vaan jäätä. Joo, mennäänpä tota pois päältä. No heitään tonne tota... Glainstar tohon. Joo, se on kohta täynnä jäätä. Miten mä saan tämän pois päältä? No ihan sama. Siellä on jäätä siis ihan kohta puoliin. Noi. Mistäs mulla oli empty cellei tossa noin? Oliko mulla uraaniharkko jossain? Ei tainu jäädä silloin yhtä. Joo. No, me tarvitaan kompressorikin kiinni tohon mun hässäkkään näköjään. Sitähän tohon noin vaan. Kompressoidaan siitä niin. Ja sähköhän riittää. Nää on tullut valmiiksi. Noi. Mistä sinne? Missäs tota noin? Eikö noin tää? Hittolainen. Ottaa vaikka 3 stäkkiä tota... Goldusta ja... Tehdään 64 normaalia solaria. Niistä varmaan saa joku yhden tommosen adversity. Eikö hai? Oltakin. Hyvä, että sekään. Noin. Joo, tota... Voitaisiin jättää tää tähän näin ja... Jatketaan seuraava kerran lisää. Ja silloin niin. Joo. Katsotaan, mitä saadaan sillä aikaa. Voisin tsekkaa tosiaan, miten tää toimi. Joku muistaakseni sanoi, että täällä pystyy lataa tota Glainstaria jotenkin helpommin. Ja sillä lailla. Joo, mutta ei mitään. Jatketaan silloin lisää ja ihmetellään. Moro moro.